tullaan tämmöselle raatihuoneen torille todennäköisesti. Ja lähdetään pikkuhiljaa suunnistelemaan tuonne ylähiistoon kirkolle. Tää Porvoohan on perustettu 1346-luvulla, eli tää on ihan keskiaikainen tällainen kaupunki, kauppakaupunki, jossa Porvoo joki vieressä. Siinä on käyty kauppaa ja nää upeat pikkutalot täällä Porvoon vanhassa kaupungissa 1700-luvun lopussa ja 1800-luvun alussa sinä aikana rakennettuja. Se juttu, että tänne kannattaa tulla ihastelemaan näitä pikkutaloja, on tietenkin yksi juttu, mutta sitten tää on ihan mielekästä. Tähän hetkeksi ihastelemaan tätä kymää. Eli siellä on Porvoon joki. Siellä sitten kirkko, tuomiokirkko. Jokikatua tutkin tänne keskustaa Porvoon keskustaa kohti. Mä tässä kuvailen tällaisella 360 kameralla, se on päällä nyt. Okay. Näyttelen maisemia vanhasta Porvoosta. Mikäs tää paikka muuten on? Tää on rantaa. Joo. Tää on ihan siis. Joo. Että meillä on täällä perossa, että meillä on täällä rantaa aikaa, niin ravintola käytössä. Wow. Näyttää tosi siistiä. Pitää kesää uudelleen. Vähän lämmin. Joo, tosi ihana. Hei, kiitos sulle. Moi.